Erittäin mukavaa perjantai-päivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Siellä on ihmetelty, miksi ei ole live-lähetyksiä tullut. Syy on siinä, että pelit oikeasti maksaa paljon paremmin offline-tilassa. Voi, kun taas mennään. 60 sentin laukulla täällä ihan omaisuuksia otetaan vastaan. Kyllä. On. Kyllä kelepoo. Oi. Kattokaa. Mitäs täällä tapahtuu? Offline-tilassa. 40 sentin panoksella. Voi. Kyllä nyt ei livejä tule enää ollenkaan. Gale painaa. Anteeksi, syön karkkiermalla. Gale painaa massia täällä offline-tilassa. Ei onlineissa. Liveissä. No, kyllä te liveikin tulee totta kai. Kyllä mä nyt kerran viikkoon voin yhden live-lähetyksen pitää ja muutaman kympin hävitä. Elikkä tänä iltana kello 10:00, olkaapa paikalla. Sitten itse asiaan, elikkä testiin perjantain testipenkissä broileri burrito. Dippi on hivenen levähtänyt, mutta ei kai sillä nyt niin väliä ole. Sekaisin kai se mahassa kumminkin. Mänö! Niin, minunhan ei näitä pitänyt edes kertaakaan kuukaudessa syödä. No, nyt lipes. Ei kun ääntä kohden. Mitä hittoa? Nyt! Oho, sinne jäi. Nyt on nimittäin. Tämä on luvattoman hyvää. Semmonen keskinkertainen. Mut hei. On muuten hyvä. €5 makso. Nämä kaksi broileri burritaa. Sitten toi dippi. En nyt tiedä, oliko kallis vai eikö, mutta on ainakin hyvää. Se täytyy todeta. Arvosanaksi tärähtää 4,5/5. Kyllä. Ja tulkapa tosiaan. Tulkepa iltasella. 10 aikaa linjoille. Tirskaatetta live tulille ja hävitään muutama kymppi, niin saa taas viikon ajan sitten offlineissa kellottaa paalua.